mähän kyllä tuijotan leffoja supersankareista. Vaan sen siis... Jotkut tykkää katsoa kissavideoita, jotkut tykkää katsoa pornoa. Mä tykkään katsoa supersankareita. Mun mielestä ne on sillä, mulla on semmoinen niin sisäinen plus niille. No mulla on kaksi noista kolmesta. Se... Älä sano, mä arvan. Mutta tota... joo, siis ei mulla, siis mä oon myöskin suuri supersankarielokuvien ystävä ja siihen se on ihan selvästi liittyy niin kuin omaa nuoruuteen ja lapsuuteen, mutta kyllä mä niin kuin jälleen kerran nyt tässä huomaan sen, että en mä ole kauheasti mitään menettänyt, että mä oon jättänyt sen DCUn aika, tai DCn aika tavallaan rauhaa. Varmasti on hirveä määrä semmoisia hyviä Batman-tarinoita, jotka mulla on lukematta ja näkemättä ja kokematta, mutta noin niin kuin muuten, niin se on kyllä oikeasti semmoista, että I can leave it, ei tarvi. Joo. Ja nyt jos mennään tuohon Batmaniin, niin tuossa mun mielestä tosi muutamia semmoisia todella kuvaavia hetkiä tuossa elokuvassa, jotka niin kuin, joissa mun mielestä niin kuin, tietynlaiset näyttävät, tai tuntui siltä, että jotkut näyttelijät oli ujuttanut sinne erilaisia kommentteja sen suhteen, että kuinka paskaa elokuva he on tekemässä. Niin kuin, muun muassa J.K. Simmonsin ilme niin kuin Gordonina siinä jossain vaiheessa, kun ne tyypit tulee siihen kohkaamaan, niin se on vaan sille, että... niin mun mielestä jotenkin, mulla tuli jotenkin semmoinen olo, että hän haluaa nyt kommentoida koko tätä hänen roolia, että massia tuli taskuun, mutta ei muuten niin hirveän täysillä mukana. Ja siis nythän Affleck on ilmoittanut, että hän on myöskin kyllästynyt Batmanin rooliin, että hän ei niinku huvita tehdä tätä enää. Onko se nyt siis ihan... Ei se ole virallista, mutta tämä on nyt kuitenkin ilmeisesti se, että hän on ruvennut ottamaan päähän, ja mikä on aika nopeasti ruvennut ottamaan päähän. Niin kuin kahden elokuvan jälkeen, niin se on jo silleen aika vähän. Mutta mun mielestä se just, että tämä yksi näistä vitseistä, mikä sisällytettiin tähän elokuvaan, joka mun mielestä on jälleen kerran indikatiivista tämän DC:n kyvyttömyyden suhteen, on se, että et Flash kysyy lepakkomiehet, mikä tämä sun supervoimas olikaan. Ja se vastaa, että mä oon rikas. What are your superpowers again? I'm rich. Ja se mun mielestä just näyttää sen, että tässä koko tässä Justice League-osastossa Batman irrotetaan pois siitä, missä se toimii kaikkein parhaiten. Mun mielestä Batman ei ole hyvä silloin, kun se yrittää lyödä niin kuin teräsmiestä turpaa. Se ei ole hyvä silloin, kun silloin tommosia niinku ihme supervermeitä, jolla se muka pärjää niinku tommosissa niinku kosmisia voimia omaavien tyyppien taisteluissa. Mun mielestä toi on semmonen, siis se on vaan niin järjetön kokonaisuus. Ja me puhuttiin tästä niinkun Ragnarokin yhteydessä siinä mielessä, että samanlainen ongelmahan on kostajilla. Että siellä on semmosia tyyppejä, jotka ei oo, niinku ne ei oo oikeastaan mitään. Siellä on joku tyyppi, joka osaa ampua jousel hyvin. Ja sit siellä on Jumala. Mut jollain tavalla ne on onnistunut tekemään sen, niinku naittamaan yhteen tämmöset täysin vastakkaiset jutut huomattavasti paremmin. Et mun mielestä tässä tulee vaan semmoinen olo, että toi tyyppi olisi niinku tässä vaiheessa sen kuuluisi, että sen Steppenwolfin, mikä sekin oli mun mielestä ihan hirvittävä hahmo, se oli tehty huonosti, se oli äärimmäisen epäkarismaattinen, se oli täysin niinku unohdettava pahis. Mutta mun mielestä niinku siinä kohtaa, kun jos se ajelee sille jollain bat-autolla sinne sisään, niin Steppenwolfin kuuluisi vaan ottaa se tälle ja rutistaa se semmoinen niinku paperitollo ja heittää menemään. Mitä se ei pysty tekemään teräsmiehen. Mun mielestä sen pitäisi pystyä tekemään se Batmanilla, koska ei Batman on ihminen. Mm. Ei se ole, ei niin kuin missään muualla kuin Amerikassa ei voida kuvitella, että se, että on rikas, niin se on supervoima. Niin, se on totta. Se on naurettavaa, koska ne on niin eri tasoisia olentoja. Ja siis, no tuosta Flashista mulle tulee mieleen se niin kuin kolme eri tuommoista inkarnaatiota, mitä me ollaan nähty leffuissa tuommoista supernopeista tyypeistä, jotka on Flash, sitten Quicksilver tuossa niin kuin MCU:ssa ja sitten Quicksilver
X-Men-leffoissa. Niin, siitähän on se hauska vitsi, että niin kuin Quicksilver X-Men-leffoissa pystyy pelastamaan talon, joka on täynnä ihmisiä samaan aikaan, kun siellä räjähtää joku asia. Ja sitten Quicksilver DC, niin kuin MCU:ssa on tarpeeksi nopea pysäyttämään luodit kehollaan. Niin, ja sitten sehän on just, että niin kuin minkälaisia, kun tosiaan Batman ei sen pitäisi olla tommosissa tilanteissa. Että sitten siellä on joku semmoinen, niin kuin, mikä ikinä se asia olikaan, joka siellä niin kuin viemärissä oli, joka oli se niin siis, no okei, missä se rakentaa niitä, tommosia. Mut joo, ja Niin. Siis mä ymmärrän sen, minkä takia Batman on otettu aikanaan Justice Leaguein. Se on se sama syy, minkä takia Kapteeni Amerikka on otettu kostajiin. On se, että siellä keskiössä voi olla semmoinen tyyppi, joka osoittaa johtajuutta. Mm. Ja sillä johtajuudellaan tavallaan niin kuin kompensoi sitä, että se ei pysty niin kuin kaatamaan taloja. Mutta sitten siinä missä ne on erilaisia, on kuitenkin se, että Kapteeni Amerikka on ollut tämmöinen johtaja, sotilassymboli, upseeri, niin kuin, että se sopii siihen rooliin. Kun sen sijaan Batman niin kuin omissa tarinoissaan on aina yksinäinen susi. Kyllä. Et joo, hänellä on varmaan jonkinnäköisiä johtajakykyjä, tai kun Batman hän on nyt tietysti myöskin semmoinen, että hän on niin monella tavalla niin pitkälle kuin ihminen voi olla, hän on ylivertainen. Hän on ylivertaisen älykäs, hän on miljardööri, hän on fyysisesti täydellinen spesimen ja niin edespäin. Mutta et se ei sovi mun mielestä yhteen samalla tavalla siihen johtajuuskategoriaan ei niin. kuin mitä Kapteeni Amerikka sopii. Niin, Kapteeni Amerikka on kuitenkin periaatteessa täysin vastakohta, kun Batman on just tuommoinen niin kuin pimeän puolen voima, mutta joka taistelee hyvän puolesta. Ja Kapteeni Amerikka taas on periaatteessa teräsmies, mutta ilman sitä niin kuin supervoimaa. Niin, joo.